Sivu. Sivu. Istu. Odot. Ope. Istu. Sä voit nyt jo puhua vähän siitä hiljaa. Istu. Istu. Odot. Istu. Nyt kovempi pakote, kun kerran ei toimi, joka kerta tekee virheen. Nyt. Odot. No hyviä noin, nyt sitten tulee löysätään. Istu. Odota. Noin, hyvä. Näin. Sinne niin. Viereen vaan. Se näkee siitä, kun se ei pure. Sivu. Se ei ole vaihtoehto jäädä siihen. Sivu. Noin, hyvä. Odot. Sivu. Odot. Istu. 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 Odota. Ja toiselta puolta ei näe sitten otettako. Istu. Hiljaa. Noin! Hieno mies, hyvä! Noin! Hyvä! Noin! Hienosti! Hyvä jätkä! Hyvä! Hyvä poika! Hieno jätkä! Noin! Hyvä! Hyvä! Noin! Hyvä poika! Noin! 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 Hyvä! Hyvä vaan nopeasti. Se on kiinni. Hieno! Hyvä pakata. Hieno! Otako? Hyvä! Hyvä!